Mitäs oma kunto? No, siinähän se. Yritän nyt joka päivä tsempata, että pystyisi pelaamaan. Eli paranemaan päin. Mennään se tästä vähän. Loistavaa. Onko Tarulle kysymyksiä? Mitä kävi mielessä, kun tuli viides virhe? Mä en vaan saanut viittä virhettä koko kaudella ja en tiedä, onko viimekään kaudella. Että ei se tietysti hirveän mukavaa kohtaa tullut. Ja... Miksi se viides tuli? Oliko se tapahtunut? Mä vihelsi sen. Siis torstaina oliko sulla kuumetta vai miksi olet pois? No mä olin silloin keskiviikkoiltana vielä tiputuksessa, että mulla oli jo vähän aika pitkä vatsatauti siinä, että oli semmoinen kova nestehukka ja ravintohukka. Ja yritin keskiviikkoon treenata, mutta se loppui sitten kesken kaiken. Lähettiin sairaalaan. Siinä torstaina en ollut vielä toipunut sellaiseksi, että voine toisin millään tavalla voinut sairaalassa. Mitä? Yötä sairaalassa. En ollut, ihan vaan tiputuksessa kävin ja otin vähän tankkausta ja näin kotiin. Jes, pelit jatkuu sitten tosissaan tiistaina Karhuvuoressa, ei muuta kuin tsemppiä molemmille joukkoille, päästetään tytöt tuonne loppuverkkaan vielä tekemään. Hyvää kotimatkaa. Tuntaa hyvää, se on tältäkin. Jes, jatketaan sitten valmentajiin tuota lehdistötilaisuutta eteenpäin. Seppo, nyt kävi tälleen. Meillä on tiukkoja pelejä ollut Pekan kanssa koko kauden ja tänään Hypo vei pitemmän kohden. Mikä teille sulle? No kyllä minä ajattelin, että tiistaina oltaisiin lopetettaa. Nyt oli tänään parempi esim. Meillä oli eka ja kolmen jakson alkuvuonna. Ei tuossa ole mitään selittämistä. En tiedä, mikä oli, mutta meidän ulkomaalaiset valmennukset oli ihan pihalla. Mitä tapahtuu ja sitten sanon kiitos jo pelaajille, että ei se voi olla niin, että meillä on aina joku rosvoittomasta, joka tuo niin meidän peliin ja pitää meitä pystyisi. Se on kuitenkin joukkueen nuoren pelaaja. Mm. Oliko yllättynyt, miten kova Hypo tuli ekalla jaksolla? Ei. Olin enemmän yllättynyt, miten vaikun oli yllättynyt. Koko tietty, että ei niin vaikuttu. Ei se ollut mitään. No, pystytkö sä nukkuun viime vai jännitikö sä, että onko Taru vielä pelikunnassa? Oliko se mielessään se ajatus? No ei yhtään. Nyt on ihan sama, ketä siellä pelaa. Koska se kuuluu joukkueeseen. Olen meilläkin ollut pitkin kautta pelaajia pois. Niitä aina miettii omien tai vieraiden pelaajia. Ei tästä olisi ikinä. Onko Sepolle kysymyksiä? Hiljasta on, jatketaan sitten eteenpäin. Tero Niskanen, onneksi olkoon, makea voitto. Historiallinen peli Hypos, hyvin källäjät, että otettiin siitä voittoa ja pelit jatkuu tosissaan sitten tiistaina vieraissa. Mitäs kommentteja pelistä? No, ylpeä joukkueesta, kuinka oikeasti otti hieno voitto ja vaikka Taru sai viiden virheen tuossa, niin tytöt nosti vähän tasoa ja oikeasti klaarattiin loppuun asti tällä kertaa. Huikea peli aika moneltakin pelaajalla, erityisesti totta kai Taru sairastelu ja sieltä takaisin tuleminen, niin se oli iso juttu meille. Sitä ei pysty kiistämään millään tavoin. Ja eka ja kolmas jakso äärimmäisen aggressiivista ja hyvää puolustusta. Ja tehtiin siellä niin kuin läpi oikeastaan ottelun sellaisia asioita, mitä meidän piti tehdä. Eli pieniä juttuja, mutta ne toimii lähestulkoon koko ajan hyvin. Positiivista on myös, että meillä on 8 menetystä vaan koko pelissä, että se on mielestäni aika hyvä tilasto, että kaverilla oli 16, niin tuplamäärä siihen nähden. Hyökkäyslevypallo tai meidän puolustuslevypallon pelaaminen, että kaveri otti 17 hyökkäysväripajosta, niin 9 oli jo ensimmäisellä puolella, että se oli aika paljon, että sitä saatiin vähän edes parannettua, mutta 17 on todella kova lukema. Iloisen fiiliksen. Tiistai jatkuu yli huomenna, että aika nopeasti taas tulee peli. Että kiva päästä myös jatkaa täälläkin pelejä sitten lauantaina. Just näin. Onko lehdistöllä kysymyksiä Terolle? Oikeastaan kummatkin valmentajat, että minkä tasossa nämä pelinet tätä piditte? No ei sitä tasoltaan mikään ihmeellinen peli on. Niin. Oliko meidän esimerkiksi jännitystikin alussa, kun näissä oli sellaista kaaosta?